Ilmastonmuutoksen edetessä on tärkeää miettiä, miten yhteiskunnat voivat sopeutua tuleviin muutoksiin. Ilmastonmuutos tulee näkymään monin eri tavoin luonnossa ja yhteiskunnassa. Se näkyy pidempinä taustalla tapahtuvina muutoksina, esimerkiksi keskilämpötilan nousuna. Ilmastonmuutos muuttaa myös säähän liittyviä ääriilmiöitä, kuten esimerkiksi rankkasateiden esiintymistä tai niiden määrää. Ilmastoriski on nostettu keskeiseksi käsitteeksi hallitusten välisen ilmastopaneelin IPCC:n toimesta. Ilmastoriskikäsitteen avulla voimme ymmärtää ilmastonmuutokseen liittyvien riskien ilmentymistä ja niitä aiheuttavia tekijöitä. Tämä kaavio toimii tietynlaisena käsitteellisenä välineenä ja sen avulla eri alojen tutkijat voivat tuoda mukaan omaa osaamistaan. Jotta voimme ymmärtää ja arvioida ilmastoriskiä, tarvitsemme osaamista ilmastotieteen puolelta, kuten esimerkiksi ilmastomallinnusta. Sen lisäksi tarvitsemme tieteenaloja, jotka tutkivat yhteiskuntien kehitystä ja siihen liittyviä muutoksia, kuten esimerkiksi maantiede, taloustiede, ympäristötiede ja politiikan tutkimus. Ilmastoriski, joka ohisessa kaaviossa on keskiössä, ilmentyy, kun kolme asiaa tapahtuvat samassa paikassa ja samanaikaisesti. Toisin sanoen, riski realisoituu, kun tapahtuu ilmastonmuutokseen liittyvä hazardi tietyllä alueella, jossa on sille haavoittuvia ihmisiä. Kokonaisuudessaan ilmastoriskiä voidaan arvioida tuomalla näitä tuloksia yhteen, mutta menetelmällisesti tieteellinen kehittäminen on vielä alkutekijöissä. Siihen liittyviä yksittäistekijöitä sen sijaan ymmärretään hieman paremmin. Hazardilla tarkoitetaan ilmastonmuutoksesta johtuvaa sääilmiötä, kuten esimerkiksi rankkasadetta tai siitä johtuvaa tulvaa. Näitä voimme mallentaa erilaisilla ilmastomalleilla, eri aikahorisonteilla ja näin saada käsityksen tulevaisuuden mahdollisista muutoksista. Altistuminen tässä kyseisessä kaaviossa taas ilmentää paikkaan sidottua suuretta, eli missä kyseinen hazardi tapahtuu. Ilmastonmuutokseen liittyvät hazardit ovat siis paikasta riippuvaisia. Esimerkiksi Suomessa merenpinnan nousu luonnollisesti koskettaa vain tiettyä osaa Suomen kaupungeista, kun taas helleaallot voivat olla ongelma tiheästi asetuissa, rakennetuissa ja asutuissa kaupungin osissa tietyissä kaupungeissa. Altistumista voidaan siis tuoda esille esittämällä siihen liittyviä suureita karttapohjilla, joilla voidaan havainnollistaa erilaisten resurssien tai ihmisten sijainti. Haavoittuvuus taas ilmentää niitä yhteiskunnallisia tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen, että miten ilmastonmuutos koetaan. Tässä voidaan tarkastella erilaisia tekijöitä liittyen ihmisten ikään ja terveyteen. Esimerkiksi vanhukset voivat olla herkempiä hellealoille kuin muu väestö. Haavoittuvuuteen liittyy myös erilaisia kykyjä tai resursseja, joiden avulla voidaan vähentää mahdollisen hazardin vaikutusta. Näihin on yleensä otettu mukaan taloudellisia, institutionaalisia ja poliittisia resursseja sekä myöskin teknologiaa ja infrastruktuuriin liittyviä toimia ja mahdollisuuksia. Haavoittuvuutta voidaan arvioida esimerkiksi väestön tulotasosta, koulutuksesta tai terveydestä kertovien sosioekonomisten aineistojen avulla, ja näitä voidaan tuoda yhteen karttapohjaisilla sovelluksilla yhdessä altistumisen kanssa. Ilmastoriskiä ajaa yhtäältä erilaiset ilmastolliset tekijät ja toisaalta yhteiskunnalliset kehityskulut. Jos tarkastellaan biofyysisiä ajureita, niin nähdään, että hazardeja ajavat ilmastoon liittyvät tekijät, eli ilmaston luonnollinen vaihtelu sekä myöskin ihmisen aiheuttama ilmastonmuutos. Haavoittuvuutta ja altistumista ajavat taas erilaiset yhteiskunnalliset prosessit. Esimerkiksi taloudellinen kehitys ja yleinen hyvinvointi vaikuttavat suotuisasti haavoittuvuuteen, kun taas esimerkiksi köyhyys voi lisätä haavoittuvuutta. Ilmastopolitiikalla, eli hillintä- ja sopeutumistoimilla, voidaan myös vaikuttaa haavoittuvuuteen. Esimerkiksi sopeutumispolitiikan osana voidaan tuottaa lisää tietoa ilmastonmuutoksesta ja näin nostaa yleistä tietoutta siihen liittyvistä riskeistä ja ihmiset voivat näin välttää näitä riskejä. Vastaavasti esimerkiksi uudenlaiset viljelymenetelmät voivat vähentää maataloustoimijoiden haavoittuvuutta ilmastonmuutokselle ja sään ääriilmiöille ja mahdollisesti myös nostaa heidän tuotantotasoaan ilmastonmuutoksen edetessä. Muu päätöksenteko ilmastopolitiikan ohella vaikuttaa myös ilmastoriskin syntyyn. Esimerkiksi maankäytöllä ja kaavoituksella voidaan vähentää tai lisätä altistumista. On alueita, joilla hazardien esiintyminen on todennäköistä ja niiden määrä ja rankkuus tulee mahdollisesti lisääntymään tulevaisuudessa. Näille alueille rakentaminen siis lisää altistumista.
Tässä ilmastoriskikaaviossa tuodaan myös esille, miten ilmastonmuutosta ajavat tekijät liittyvät toisiinsa, ja näitä kytkentöjä on tärkeää ymmärtää. Jos tarkastelemme kaavion alareunaa, niin näemme, miten erilaiset yhteiskunnalliset päätökset vaikuttavat kasvihuonekaasupäästöjen kasvuun. Esimerkiksi metsien hakkuu maankäytön muutoksena voi johtaa siihen, että hiilinielu vähenee ja näin ollen päästöjen kasvua tapahtuu. Toisaalta, jos metsää istutetaan maankäytön muutoksen seurauksena, niin hiiltä sidotaan taas lisää. Nämä toimet siis vaikuttavat erilaisilla ajanjaksoilla joko ilmastonmuutosta vahvistaen tai sitä hilliten. Kaavion yläreunassa taas nähdään nuoli, joka havainnollistaa ilmastonmuutoksen riskin toteutumista ja sen yhteyttä sopeutumiseen ja yhteiskunnalliseen kehitykseen. Jos ilmastoriski toteutuu useasti, se voi pysyvästi rapauttaa yhteiskunnan tai yksilön mahdollisuuksia toimia ja sopeutua ilmastonmuutoksen vaikutuksiin. Toisaalta taas hyvän sopeutumiskyvyn omaava voi vähentää jo ilmastoriskin toteutumisen mahdollisuutta vähentämällä omaa altistumistaan tai haavoittuvuuttaan ja näin saada alulle positiivisen takaisin kytkennän. Kaiken kaikkiaan tämä kaavio on yksinkertainen esimerkki siitä, kuinka voimme tarkastella ilmastonmuutokseen liittyviä riskejä. Sen jokaista yksityiskohtaa voidaan tutkia tarkemmin, kuten myös eri prosessien välisiä yhteyksiä. Kun ilmastonmuutos etenee, tulee siihen liittyvien riskien tarkastelu yhä tärkeämmäksi.